Hyvää huomenta Interest TV:n katsojat. Puhutaan tänään aamukatsauksessa ekonomisti Marianne Palmun kanssa Yhdysvaltain keskuspankin eli Fedin eilen päättyneestä korkokokouksesta. Millainen anti sieltä saatiin oikein sijoittajille ulos? Marianne, Fed tosiaan päätti eilen kokouksensa ja mitähän erikoista sieltä ei käytännössä tullut, mutta kuitenkin aika pitkälle meneviä johtopäätöksiä Fedin ulostuloista voidaan vetää. Kerro Marianne enemmän. Joo, eli tosiaan eilisessä korkokokouksessa ei tehty suoraan muutoksia siihen rahapolitiikan linjaan, eli ohjauskorko pysyi lähellä nollatasoa, velkakirjaostot pysyi suunnilleen samana, eli niitä jatketaan about 120 miljardilla dollarilla kuussa. Mutta sitten mikä oli uutta, niin oli keskuspankin päivitetyt ennusteet ja etenkin korkoennusteet kiinnosti, koska ne ulottu sinne vuoteen 2023 asti. Ja näyttää siltä, että niitä korkoja ei sitten nosta hamassa tulevaisuudessakaan. Eli nollakorkoja ennustetaan ja samaa pääjohtaja Powell sanoi lehdistötilaisuudessa, että korot pysyvät matalana pitkään. Fed tosiaan uudisti tätä strategiaansa tai sitä rahapolitiikan asetantaa, millä he aikovat korkoja muutella sen mukaan, kuinka inflaatio kehittyy muutama viikko sitten. Ja tämä oli ikään kuin ilmeisesti vahvistus sille, että näin tullaan todellakin tekemään sillä näkymällä nyt, mikä heillä on talouteen. Joo, kyllä. Eli tämä uusi strategia tuotiin sinne keskuspankin ohjeistukseen mukaan, ja kyllä tämä tarkoittaa sitä, että rahapolitiikan liikkumavara, niin sitä joustoa sinne elvyttävään rahapolitiikkaan riittää tästä edes hyvin paljon. No millaisen kuvan se ylipäätänsä antaa nyt Yhdysvaltain taloudesta, että sanotaan, että me tullaan pitämään korot nollassa useamman vuoden, ja USAhan on ollut käytännössä se viimeinen suuri talousalue, jossa se on ollut jonkinnäköinen korkotaso. Niinpä, joo, kyllä se korkosijoittajalle tuo vaikeampia paikkoja, ja kyllähän niin kuin tämä eilinen, kun katsoo niitä eilisiä ennusteita, niin Fed kuitenkin nosti talousennusteitaan tälle vuodelle aika roimastikin, eli 3 kuukaudessa se talouskuva on mennyt parempaan suuntaan, inflaatioennusteita nostettiin hieman, samoin noita työllisyysennusteita, eli talouskuva on mennyt parempaan suuntaan, mutta se kokonaiskuva pidemmällä aikavälillä on edelleen puoltaa sitä, että inflaatio pysyy heikkona ja talouskasvu on myöskin maltillista. Eli toisin sanoen tarkoittaa sitä, että Fed näkee, että USA:n taloudessa on vajetta resursseista, on työttömyysongelmaa ja on hidasta talouskasvua niin vielä pitkään. Tässä kun on katsottu läpi vuoden näitä tilastoja, paitsi työmarkkinoilta, niin tietysti myös ostopäällikköindeksejä, niin elpyminenhän on jo alkanut, mutta toisaalta nähdään, että se paras syke on häviämässä sieltä paluupolulta. Mitä jos ajatellaan työmarkkinatilannetta, niin onko syntynyt pelkoa, että siellä tulee niin sanotusti sitä pitkäaikaista työttömyyttä, että kaikki työpaikat eivät palaakaan niin kuin nappia painamaan? No kyllä siellä jonkinlainen pelko on siitä pitkäaikaistyöttömyydestä, että vaikka siis työmarkkinalla se romahdus oli tosi iso keväällä ja vaikka sieltä on nopeasti elvytty, niin nyt se elpymisen tahti on alkanut hidastua. Ja nyt sitten mietitään sitä, että kun kuitenkin joillakin toimialoilla on massatyöttömyyttä, esimerkiksi vapaa-ajan palveluissa, ja tullaan todennäköisesti näkemään konkursseja, että liiketoimintaa lakkautetaan, niin kysymys kuuluu, että mihin ne ihmiset työllistyy. Ja tässä on sitten se pitkäaikaistyöttömyyden riski olemassa. Eli kyllä siellä niin kuin tämä Powell hyvin varovasti suhtautui tähän työmarkkinakuvaan, ja Fedin ennusteissakin näkyy, että se työmarkkina palautuisi sille koronaa edeltävälle tasolleen vasta aikaisintaan 2023. Eli pitkä tie on edessä. No nyt tosiaan, kun Fed on ultraelvyttävällä asennolla rahapolitiikassaan, niin ei hirveästi tunnu kuuluvan ehkä kuitenkaan julkisesti sitä kritiikkiä keskuspankkia kohtaan. Ehkä se kaikkein suurin kriitikko viime vuosina on ollut presidentti Trump, mutta nyt hänkin tuntuu olevan tyytyväinen.
millaisen kritiikin esittäminen kuitenkin ehkä olisi perusteltua tässä tapauksessa, kun korkoja aiotaan pitää niin pitkään, niin matalalla? No kyllä mun mielestä tässä vaiheessa, kun tätä elvyttävää rahapolitiikkaa luvataan vuosikausiksi, niin eihän meillä kuitenkaan näkyvyys talouteen parantunut yhtään. Päinvastoin se on edelleenkin erittäin huono. Niin on varmaan ihan perusteltua kysyä, että minkä takia keskuspankki lähtee lupailemaan tällaista ja minkä takia se ohjeistaa niin pitkälle, kun varmaan siellä niin kuin keskuspankin sisälläkin tiedetään, että jos talousympäristö selvästi muuttuu, niin joudutaan tekemään muutoksia rahapolitiikkaa. Eli vähän tämmöinen niin kuin lukittautuminen nollakorkoihin niin voi olla vaarallista ja viedä keskuspankin vähän tuntemattomille teille. Sitten toisena kritiikkinä on, mistä olen aikaisemminkin kirjoittanut, niin on tämä, että mitä tämä yleensäkin pitkään jatkunut elvyttävä rahapolitiikka tekee yrityssektorille. Eli akateeminen tutkimuskin on jo nähnyt sen, että siellä tulee tätä zombie taloutta, eli siellä pidetään väkisin pystyssä niitä tuottamattomia, kannattamattomia yrityksiä. Ja sitten se taas niin kuin vaikeuttaa sitä luovan tuhonta tapahtumista, että et yrityssektorilla erotettaisiin ne jyvät akanoista, niin sitä on erittäin niin kuin vaikeampi tehdä tällä hetkellä. Ja sitten kolmantena omaisuusarvojen kuplittumiset, että ollaanhan me nähty pörssissä nyt viime aikoina ja sitten myös jonkin verran asuntomarkkinalla niin melkoistakin nousua, ja sitten voi olla perusteltua kysyä, kun keskuspankki on huolissaan taloudellisesta epätasa-arvosta, niin miten se nyt toteutuu, kun omistava luokka vaan niin kuin saavuttaa hyötyjä tällä elvyttävällä rahapolitiikalla, ja ehkä ne hyödyt sinne työllisyyteen, niin ne eivät heijastu yhtä hyvin. Mitä vielä viimeiseksi yksi kysymys tuosta keskuspankin uudesta strategiasta, niin hehän nyt siis tulevat hyväksymään sen, että inflaatio voi kiihtyä sen yli 2%, ja se osittain myös niin kuin vaaditaan, että keskipitkällä aikavälillä se saadaan siihen 2%, niin tuntuu, että kenelläkään ei ole kuitenkaan käsitystä, että paljonko se inflaatio sitten saa lopulta sieltä yli 2 kiitää, niin onko markkinoilta tullut minkäännäköisiä johtopäätöksiä, tulkintoja, paljonko se voisi sitten olla? No joo, tästä kysyttiin eilen myös lehdistötilaisuudessa, ja Powell oli todella ympäripyöreä niissä vastauksissa, että mitä tämä inflaatiotavoite nyt tarkoittaa. Mutta jos ajatellaan, että USA:ssa inflaatio on ollut viimeisen, oliko 8 vuoden ajan, niin 1,4%, niin kyllähän tämä nyt tarkoittaisi sitä, että seuraaville vuosille inflaatio voisi mennä sinne 2,5% hyvinkin ilman, että keskuspankki reagoi rahapolitiikalla, ja kyllä tämä nyt sitten taas toisaalta puoltaa sitä, että tämän korkotason voi pitää hyvin matalalla pitkään. Mutta eri asia sitten on, että päästäänkö koskaan sinne 2,5% niissä inflaatiolukemissa, kun talousympäristö on tällainen, kun se tällä hetkellä on. Niin, taloudessa on tosi paljon deflatorisia tekijöitä niin sanotusti, että jotka estävät sitä inflaatiota kiihtymässä sillä tavalla, mitä ehkä niin kuin menneisyydessä tavattiin nähdä. Joo, kyllä. Eli kysyntäinflaatio on edelleen melko matalaa, ja lisäksi siellä yrityspuolella niin investointihalukkuus on hyvin matalalla, mikä estää sitä hintatason nousua. Eli nämä ja sitten tietenkin työmarkkina on yksi, että palkkainflaatio pysyy matalalla, kun työmarkkinalla on aliresursseja. Kiitos Marianne näistä kommenteista. Lopetetaan tähän ja lopuksi heitetään pieni mainos. Marianne ja Juha, eli meidän analyytikko Juha Kinnunen, keskustelivat Inderes-podissa tuossa hetki sitten keskuspankeista vähän enemmän, eli noin tunnin verran. Niin jos kiinnostaa kuunnella, niin ehdottomasti kannattaa laittaa viikonloppuna kuuntelun kyseinen podi. Tässä vaiheessa kaikille hyvää syksyn jatkoa. Lukekaa analyysiä, ehkä hyviä osa poimintoja. Kivaa loppuviikkoa.